Ensinnäkin 20. juhlavuosi. Bileet on niin kuin jotakin suurta ja mahtavaa on järjestettävä ja paikat tietää jo. Sehän on niin kuin paljon. Eli perjantaina ollaan Laukaassa Kuhanniemen pätkällä, mutta tosi ollaan nyt ihan uudella paikalla Vuonteella, eli on jopa meiltä kotoa on ainakin 10 kilometriä tai 15 kilsaa matkaa. Että uuden edessä ollaan siellä. Sitten lauantaina ollaan Ouninpohjan legendaarisella pätkällä. Siellä palataan joitain vuosia taaksepäin niin vanhaan tuttuun paikkaan niin sanotulle Tommi Hyppyrille, mutta tänä vuonnahan taas Tommi Hyppyriä ei ajeta niin kuin hyppynä, mutta se sama kohta. Ja siellä on toki puita ja kaikkea vähän kaatunut tai ovat kaantaneet ja raivanneet, niin sillä vähän uudenlaista näkymääkin tarjolla niin siinä suhteessa. Niin kuin, että nämä on ehkä ne niin kuin konkretiat, mitä on olemassa niin kuin tässä kohtaa tietyllä tapaa. Ja aikataulut, raamit on tehty. Meidän keittiöpuolen ihmiset on kovasti luonut nyt sitten tätä 20-vuotisjuhlamenyytä yhdessä Lindholmin Tommin, eli Chef Tommi tulee meille keittiömestariksi tänä vuonna. Niin loihtii uudenlaista ruokaelämystä sitten taas vastaavasti koko vippi. Käytännössä yhdistetään nyt tänä vuonna tämä meidän premium-tuote ja sitten tämä meidän normaalimpi VIP-tuote, että meillä on vain yksi tuote. Ja yhdistetään sitä tätä niin kuin parempaa ruokaa niin kuin kaikille ja unohtamatta toki niin kuin palvattua possua, mutta tämä on ikuinen kysymys tavallaan, että millä tämmöinen VIP-tuotteen wow-efekti saadaan niin kuin rakennettua ja mä oon aina niin kuin sanonut, että jos me ruualla se pystytään tekemään, niin se on niin kuin, me päästään tosi helpolla siinä asiassa. Ainut vaan, että minä en osaa, en niin hyvin osaa, mä osaan kuitenkin makaronit keittää ja lasagnen tehdä, mutta se ei nyt ehkä ole se ruoka, mitä ollaan tekemässä. Mutta se vielä vähän hakee paikkansa, mitä sillä sinänsä syödään. Palvattua possua ja lohta ja kaikkia perusvanhat tutut, joita tosi paljon ihmiset tulee, niin ne on kyllä vielä listalla. Mutta sitten vähän sinne, että niin kuin, jotain uutta twistiä haetaan.